Islamin 5 perustaa. Henkilön, joka väittää uskovansa yhteen kaikkivaltiaaseen Jumalaan, hänen sanansaattajiinsa, hänen kirjoihinsa, hänen enkeleihinsä, tuomion päivään ja kohtaloon, hyvä tai paha, on Jumalalta, on osoitettava uskonsa sydämessään 5 teon kautta. Ensimmäinen heijastaa 2 todistusta, toisin sanoen tehdä se vain kaikkivaltiaalle Jumalalle ja seurata profeetta Muhammedin opetusta rauha hänelle, samalla kun suoritat minkä tahansa palvonnan teon tai teet hyvän teon. Islamin toinen perusta on 5 päivittäisen rukouksen suorittaminen, jotka tunnetaan nimellä salah tai salat. Näitä rukouksia tulee noudattaa tiettyinä aikoina päivän aikana, noudattaen määrättyä menetelmää, kuten profeetta Muhammed opetti, rauha hänelle. 5 päivittäistä rukousta toimivat ratkaisevana hengellisenä rutiinina, joka edistää syvää yhteyttä Allahiin ja edistää tietoisuutta, kurinalaisuutta ja kiitollisuutta harjoittavan muslimin elämässä. Sen lisäksi, että huolehdimme itsestämme, Jumala kehottaa meitä huolehtimaan ihmisistä, jotka ovat vähemmän onnekkaita kuin me itse. Islamin 3. perusta on pakollisen hyväntekeväisyyden antaminen kerran vuodessa. Jos mies tai naispuolinen henkilö omistaa 85 grammaa kultaa tai saman verran mitä tahansa valuuttaa, jonka arvo on 85 grammaa, hänen on annettava köyhille 2,5%. 4. uskon perusta on joka vuosi paasto islamilaisen kalenterin 9. kuukautena. Kaikki muslimit paastoavat aamunkoitosta auringonlaskuun, pidättäytyvät ruoasta, juomasta ja aviosuhteista nimenomaisena aikomuksena tehdä niin Jumalan tähden. Ja 5. viimeinen on pyhiinvaelluksen tekeminen kerran elämässä, jos joku on terve ja varakas. Kumpikaan näistä 2 ehdosta puuttuu, toisen ei ole pakko mennä pyhiinvaellukselle. Mutta on suositeltavaa, että epäterve rikas henkilö antaa jonkun tarjota pyhiinvaelluksen hänen puolestaan. Jos haluat kuunnella rukouskutsua, tai kuunnella Koranin 1. lukua, tai tietää rukouksen 3 asentoa, tai tietää puhdistautumisen vaiheet, napsauta takaisin painiketta, tai paina koti palataksesi pääsivulle.